Tervetuloa Kauhumursun pariin. Tällä kertaa on luvassa skifiä. Kauhua ja skifiä. Nimittäin on aika lähteä katsomaan Cube-trilogiaa. Ja tänään käsitellään tämä ensimmäinen 1994 vuoden Cube-elokuva, jonka on ohjannut Vincenzo Natali. Leffahan on siis aika pienen budjetin tämmöinen oikeastaan, voisi sanoa enemmän taas kerran skifi-elokuva, mutta kauhuelementeillä, koska tästä leffasta löytyy gorea. Elokuvaan lähtee liikkeelle tämmöistä tuntemattomasta jätkästä, joka herää tällaisesta kuutiosta. Sitten hän muutamia ovia siinä availee ja ihmettelee, mitäs helvettiä täällä tapahtuu, kunnes hän sitten menee yhteen näistä kuutioista ja kuolee. Sieltä nimittäin laukeaa ansa, ja se on semmoinen metallista, aika semmoista vaijeria, semmoista aika ohutta, joka siis vetää hänet kuutioiksi. Semmoinen levy tulee sieltä, vetää sen täysin kuutioiksi. No sitten tapaamme viimein meidän päähenkilöt oikeastaan, jotka kanssa taas heräävät samaisesta laitoksesta ja ihmettelevät, miksi he ovat siellä. Meillä tässä on Leven, joka on matemaatikko, opiskelija. Sitten meillä tässä on Quentin, joka on poliisi. Sitten meillä on Ren, joka on tällainen mestari. Pakenia on painut 7 eri vankilasta. Sitten meillä on Holloway, joka on lääkäri. Ja sitten meillä vielä tässä on Worth, joka paljastuu leffan edetessä sitten, että hän on ollut mukana tekemässä tätä kuutiota. Ja tämän ulkokuoren vielä. Siinä sitten ihmettelevät, miten he ovat joutuneet tänne ja minkä takia, ja miettivät, onko tämä joku salaliittoteoria, että onko valtio tämän rakentanut, tai sitten joku ihme rikas sekopää. Ja pieni aika siinä menee, että sitten yksi heistä taas jää ansaan ja kuolee. Ja sitten vähän aikaa menee, kun he löytävät vielä yhden hengissä olevan ihmisen sieltä, nimittäin Kazan, joka tippui yhden heistä päälle, koska näissä kuutioissahan on joka puolella semmoinen 4 ovi. Ja Kazan on tämmöinen, että ei ole järki kunnolla päässä, hän on vähän niin kuin jälkeen jäänyt tässä, niin kuin tässä sanotaan tässä elokuvassa. No, nämä tässä välillä riitelee toistensa kanssa, ja pikkuhiljaa eniten tämä Quentin rupeaa siis sekoamaan tässä leffan aikana ihan helvetisti, ja puhuu toisilleen omista asioistaan, ja edelleen ihmettelee, miksi ne on siellä, ja sitten selviää just tämä, että Worth on sen ulkokuoren ollut sitä tekemässä ja sanoo, että hän ei tiedä muuta tästä koko laitoksesta, koska kaikki on, niin kuin, hän ei kysellyt yhtään mitään. Ja just sillä tavalla, niin kuin, oliko Holloway sanoo tässä, että niin kaikki on niin kuin tehty erikseen ja sitten kootaan lopuksi koko laitos. Ja tosiaan, kun tässä on näitä ansakuutioita, niin mistä he tietävät sitten, miten päästä näistä, niin kuin, etteivät he joudu ansoitettujen kuutioiden niin kuin uhreiksi. No, kaikilla kuutioilla on omat lukunsa, ja tässähän siis sitten Leven tulee mukaan, ja se niin kuin, vähän kovempaa matikkaa siinä sitten, koska niissä niin kuin käsit niin suuria lukuja, mutta samalla rupeaa pikkuhiljaa selviään, että se on oikeasti niin kuin vielä vaikeampaa, miten nämä huoneet käyttäytyy, ja sitten selviää, että niin kuin, hyvin tämä leffa niin kuin yksinkertaisesti selittää sen, että miten ne toimii, mutta sitten kun ne koko ajan muuttuu se, että aha, ne toimii näin, että nyt ne on niin kuin pisteitä kartalla, ne kaikki numeroiden mukaan, miten ne kuutiot menee. Edelleen mulle tämä leffa toimii hyvin. Siis mä oon nuorena nähnyt tämän leffan ja pidin silloinkin. Esimerkiksi tässä on yksi edelleen mulle semmoinen erittäin muistettava kohtaus, on just tämä, kun niiden on pakko mennä eteenpäin, ettei niiden taas tarvitse mennä taaksepäin, koska ainoa
Joka ikinen kuutio heidän niin kuin muka siinä vaiheessa leffa on ansoitettu, mutta siellä on yksi semmoinen kuutio, missä sitten on vaan äänellä tuleva niin kuin ansa, että jos sä sanot siellä mitään, niin sitten sieltä tulee piikkejä seinistä. Et siinä he menevät erittäin hiljaa sen läpi ja hyvä, että ne selittää myös sen, että miksi ne sitten ne kaikki ovien mekanismit ei laukaise sitä, niin sitten rupeaa miettimään, että se voi olla, että se äänijuttu on niin kuin, että se tunnistaa puheesta, että siitä, koska ne nimittäin pitää siellä vähän niin kuin jaloilla meteliä, ihan semmoista pientä, mutta se on kivan jännittävä edelleen, että se kivasti tekee sen jännityksen ja sitten kun se raukeaa siinä lopussa, niin se oli kiva. Ja yleisesti nämä, mitä vähän tässä on gorea, niin edelleen mä pidän siitä, se on kivan toimivaa. Ja nyt tällä katselukerralla mun mielestä hyviä siis näyttelijöitä, koska mä en tiedä ketään muuta näistä, paitsi Worthin näyttelijä on David Hewlett. Ja no, se Worth on yleisestikin vähän aluksi aika nihilistin semmoinen välitä mistään, vähän kusipää. Kaikki näistä on oikeastaan vähän selleen oikeasti kivan ihmisiä siinä mielessä, että kukaan ei ole täydellinen, kaikilla on jotain oikeasti luurankoja kaapeissa, tai he eivät ole kukaan täydellisiä ihmisiä, että kaikilla on jotain paskaa elämässä. Niin, ja se, että nyt tällä katselukerralla huomasi sen, että oikeasti se Quentinin hahmo, kun se sekoo, niin se on sekopäisin niistä. Lyhykäisyydessään, mitä näistä hahmoista saa, niin se on hyvä asia. Paitsi kun äänistä se nyt sinänsä ei saa leffan aikana muuta kuin sitten, kun selviää, että hän on oikeasti se kovan ero siinä loppuvaiheessa. Et voimme periaatteessa sanoa, että varmasti moni on tämän leffan nähnyt. Tämä on kumminkin niin kuin 90-luvulta. Niin, no, varmaan eniten miinusta on se vähän se loppu, koska niillä kestää oikeasti. Mä en ymmärrä sitä, jos te pääsette vapauteen, niin te voisitte vain mennä siitä luukusta, kun ne pääsee sinne aloituspisteeseen. Ja muutenkin se koko juttu, että sitten selviää, että ne olisi voinut olla paikallaan siinä samassa kuutiossa koko leffan ajan, koska se on se aloituspiste, mihin heidät varmaan siis on heitetty, eikä niin, että siellä on joku toinen ovi. Ja samalla kivan ihmeellinen leffa, koska ei liikaa selitellä yhtään mitään, mikä mun mielestä on kanssa hyvä plussa tälle leffalle. Ja se, että tämä on alle 1,5 tuntia, tekee sille hyvää. Ja se, että hahmojen nimet muistaa. Mikä niinku, mä ajattelin, että en mä tule muistamaan näiden hahmojen nimeä. Kyllä mä ne muista, mutta en mä todellakaan muita näyttelijöitä edelleenkään tästä tunnista kuin David Hewlettin. Ja onhan se sitten ollut muissakin Vincenzo Natalin leffoissa. Et sillä, mitä tästä on saatu irti, sillä pienellä budjetilla, mikä tässä on ollut. Ja sitten se, että muistaakseni, niillä on oikeasti ollut yksi kokonainen kuutio. Et sitten on ollut jotain puolikkaita tai jotain, ja ne on yhtä, ja sitten väriä vaan vaihdettu, niin aika hyvä. Et sanoisin, että mä annan tälle sen edelleen saman 4/5. Et ei tää ole siis mitenkään, ei ole tämän elokuvan voima todellakaan pienentynyt. Se oli ensimmäinen kupe, joten kertokaa te kommenteissa, että mitä mieltä olette ensimmäisestä Kube-elokuvasta. Tykätkää ja tilatkaa kanava, niin sitten ylihuomenna jo tulee Kube 2, nimittäin hyperkuutio.